Niin, Ville Hytönen, Viro maailmanvallaksi huutomerkillä. Tämä on sun toinen viroaiheinen kirja. Mikä kirja se oikeastaan on? Luin sen läpi, en oikein päässyt kärryille. Siis matkailukirjahan se ei ole, toisaalta se ei ole myöskään kaunokirjallisuutta. Mitä se sun omasta mielestäsi olisi? No, ehkä mä sen näen jokinlaisena esseekirjana, vaikka siellä on kyllä vähän lyhyempiäkin tekstejä. Kyse on tämmöisestä asiaproosateoksesta, jossa yritän hahmotella tai löytää ehkä virolaisia vahvuuksia ja miettiä, että mitä asioita voisi ehkä Virossa parantaakin. Tavallaan semmoista virolaista tulevaisuutta hahmotella, näin niin kuin maahanmuuttajan näkökulmasta. Mutta sitten kuitenkin, siis ton kirjan nimenhän olisi voinut päättää kolmeen pisteeseen tai kysymysmerkkiin, mutta sä päätät, tai olla päättämättä mihinkään, mutta sä päätät sen kuitenkin huutomerkkiin, kehotuksen omaisuuteen. Miksi näin? No kai se varmaan se lähtökohta on se, että mä oon tottunut katsomaan tavallaan semmoista sammakkoperspektiivistä maailmaa ja näin niin kuin pienkustantajanakin on aiemmin toiminut, eli tämmöisestä niin kuin altavastaajan asemasta. Ja se tuo tämmöisen sympatianäkökulman aina kaikkea pienuutta kohtaan. Ja Viro on kuitenkin niin kuin kansallisvaltioista pienemmästä päästä, ei nyt pienimpiä, mutta kohtuullisen pieni, niin siinä varmaan jotenkin se miellyttää mua. Ja aina kun puhutaan tämmöisistä kokonaisuuksista, kun ehkä kansa tai tämmöisistä rakennetuista kokonaisuuksista, niin siellä jotenkin niin kuin yksilö nousee pinnalle, mitä pienemmistä kokonaisuuksista me puhutaan, siis nousee paremmin pinnalle. Jos me puhutaan Venäjästä ja Venäjän venäläisistä, niin silloin yksilö on aika pieni, mutta jos me puhutaan Virosta ja virolaisista vaikka, tai Viron kansalaisista, niin yksilö on huomattavasti isompi. Se jotenkin miellyttää mua. Miten paljon siinä kirjan nimessä on kuitenkin ironiaa mukana? Koska siis mä voin kuvitella, että jos lukija tarttuu kirjaan, joka niin kuin kehottaa että, tai jopa julistaa, että Viro maailmanvallaksi, niin kyllähän siinä niin kuin herää kysymys, että millä lihaksilla. Viro on kuitenkin 4 kertaa pienempi kuin Suomi sekä asukasluvultaan että bruttokansantuotteeltaan. Niin, no totta kai siinä on niin kuin jonkun verran hymyä suupielessä tai virnuilua, mutta ei pelkästään. Että mä en välttämättä halua katsoa maailmaa sillä lailla, että me katsotaan jonkun niin kuin valtiokokonaisuuden läpi, vaan että amerikkalaiset on niitä vahvimpia ja sitten tulee kiinalaiset ja jossain vaiheessa venäläiset ja sitten me pikkukansat ollaan jossain pohjalla. En lainkaan, vaan enemmänkin sen kautta, että miten yksilö pystyy toteuttamaan omaa vapauttaan, tehdä asioita ja minkä verran hänellä on mahdollisuuksia. Ja tässä tapauksessa mun mielestä Viro on kasvamassa suurvallaksi. Viron ja Suomen suhteissa on viimeisen 30 vuoden aikana puhuttu aika paljon tällaisesta isoveli- ja pikkuveli-asetelmasta. Se on tavallaan isoveli, joka on, tai ainakin perinteisesti suomalainen on ollut isoveli. Sä oot muuttanut kuitenkin Viroon, koet itse, että olet maahanmuuttaja. Niin onko tämä isoveli-pikkuveli-asetelma jo väistynyt tästä keskustelusta, vai huomaatko se suomalaisessa kuitenkin samanlaista suhtautumista? No, niin kuin kaikissa muissakin lokeroinneissa, niin mä pyrin aktiivisesti ihan jokapäiväisessä elämässä rikkomaan niitä. Ja jos ajattelee, että olemaan suomalaisena selvinpäin esimerkiksi. No ainakin tällä hetkellä. jos ajattelee, että mähän olen tosiaan maahanmuuttaja, mutta mä olen myös virolainen maalaisisäntä, joka joka päivä vetää kumisaappaat jalkaa ja puuhaa jotain autotallissa tai autotallin ympäristössä. Nämä ei ole mun mielestä mitenkään toisiaan poissulkevia. Ja toisaalta mä olen sitten myös suomalainen kirjailija, joka istuu siinä
viereisessä huoneessa välillä kirjoittamassa ja välillä mä oon Virossa asuva isä, joka vie lasta pyörällä päiväkotiin. Päästään Viroon ja virolaisuuteen kohta, mutta puhutaan Virosta vaan luovan ihmisen ympäristönä. Suomihan on inspiroinut aika monia kirjailijoita ja säveltäjiä, muusikkoja muutenkin, myös virolaisia. Miten Viro inspiroi sinua suomalaisena kirjailijana tai runoilijana? Niin, no runoilijoitahan niitä nyt on ollut Suomessa aika paljonkin, joita Viro on inspiroinut ihan Eino Leinosta lähtien. Mä oon nyt viime aikoina yrittänyt löytää sellaista, no runoilijana mulla tietenkin keskeisenä työkaluna on kieli ja nyt kun vihdoin alkaa 7 vuoden jälkeen alkaa olla jonkunlaista ymmärrystä kielestäkin täällä, niin yrittänyt rakentaa sellaista sekakieltä. Ja koska se ei ole niin kauhean helposti ymmärrettävää, niin tällä hetkellä ainakin se runous on varmaan ainut, johon sitä voi käyttää, mutta näinhän niitä kieliä voi synnyttää kyllä. Ja siinä on itse asiassa, mä luulin, että se olisi paljon helpompaa, mutta se on itse asiassa äärettömän haastavaa, että mä olen kyllä lukenut aika paljon tämmöisiä yhdistäviä kielikokeiluita runoudessa. Ja jos nyt niin kuin ajatellaan niin, että kaksi hyvin erilaista kieltä, niitä yritetään niin kuin käyttää rinnakkain tai päällekkäin, limittäin, niin se tuntuu ehkä jotenkin astetta helpommalta, mutta kun on näin lähellä kielet toisiaan, niin siinä tulee väistämättä niin kuin semmoisia hankauskohtia, jotka niin kuin tuntuu niin kuin lähes vastenmielisiltä. Ja se on niin kuin viime aikoina viehättänyt mua hyvin paljon. Vaikka voisi kuvitella, että kun kielet ovat niin lähellä, niin se olisi helpompi tavallaan sulattaa niitä. Aivan. Tietenkin tässä on ihan sanastotasolla näitä niin kuin merkityksiä, jotka, että sama sana tarkoittaa jotain muuta toisessa kielessä, mutta ihan tämmöisiä niin kuin, esimerkiksi vokaalisia, niin kuin tämmöistä ääntä ja niin kuin toonia siellä sanoissa, että miten ne niin kuin sointuu keskenään ja rytmiikka on myös erilainen, että Virossa on paljon niin kuin nopeampi se rytmi, tavallaan niin kuin töksähtelevämpi, kun Suomessa tässä on pitkiä vokaaleja lopussa paljon, niin se on näiden niin kuin yhteen sovittaminen on hirveän hankalaa. Ja aika usein se niin kuin tavallaan siinä tulee kiusaus päästä niin kuin vitsailemaan sillä, mitä mä oon yrittänyt välttää, mutta aina sitä ei pysty välttämään. Mutta jos ajattelee Viroa ihan maana tai yhteiskuntana, niin miten se palvelee luovuutta? Että virolaisten kirjailijoiden kesken aina silloin tällöin tapaa ajattelua, että neuvostoaika olikin tavallaan niin kuin luovuuden tai kirjailijan sisäisen vapauden tai rikkauden kannalta jopa parempaa aikaa kuin nykyinen kaupallinen kapitalismi, koska ja vaikka ulkoiset puitteet oli mitä oli, niin sisäisesti sitten jouduttiin ponnistelemaan jopa sitä enemmän. Niin miten sä koet tämän nykyviron? Niin, kokeilevassa lyriikassahan käytetään usein tämmöisiä metodeja, että laitetaan päälle jonkunlainen struktuuri ja täytyy kirjoittaa siihen ihan teknisiä pakotteita, joka sitten niin kuin saattaa avata jotain sisältöä sinne, että sitä voisi niin kuin osittain ehkä verrata tätä neuvostoajan niin kuin, valtarakennetta ja sen läpäisyä niin kuin siihen, mutta jos mä nyt ajattelen itseäni niin kuin 2020 tai 2010-luvun Virossa, niin kyllä mä niin kuin ehkä eniten muhun vaikuttaa niin nämä kielikysymykset, mutta tietenkin se, että elää jollain lailla kahden maan välissä, että sehän on aika usein ollut kirjailijoille semmoinen hedelmällinen tilanne, että on pakko katsoa, että se pakottaa katsomaan eri puolilta ja pakko katsoa niin kuin itseään myös eri lailla. Että on niin kuin pakko muistaa jatkuvasti, että miten suomalaiset näkee mun toiminnan ja miten virolaiset näkee mun toiminnan. Ja se synnyttää sitten sellaisia törmäyspisteitä, joista varmaan syntyy niin kuin taidetta. Kummalta puolelta Lahtea tuli enemmän palautetta ensimmäisestä kirjasta, Eesti on maailmaa ennen?
suomalaisilta vai virolaisilta? No sitä ei ole käännetty viroksi, että ja, mutta virolaisia on kuitenkin niitäkin, jotka lukee suomea ja ymmärtää sen. Että. Joo, no se oli niin kuin miellyttävää kuulla, että siinä niin kuin moni lukija oli yllättynyt, että sieltä löytyi ihan semmoisia asioita, joita he oli itsekin miettinyt omassa niin kuin kulttuurissaan ja omassa. Että mä olin siis jotain niin kuin ymmärtänytkin, enkä vaan tavallaan niin kuin ulkopuolisen silmin, vaan niin kuin vähän jo sisäpuolisenkin silmin. Suomalaista palautetta oli ehkä lähinnä se, että ihmiset oli, tai lukijat oli kiinnostuneita siitä, että siinä pääsi ehkä vähän niin kuin tavallista matkaopasta syvemmällä, että se ei esitellyt paikkoja tai niin kuin historiaa lukuina, vaan että siinä oli se maahanmuuttajan näkökulma. Että näitä tietenkin pystyy niin kuin katsomaan monesta sijainnista, mutta mä toivoisin, että jos tämä Viro maailmanvallaksi käännetään, niin siinä voisi olla ehkä semmoisia puolia, joita mä haluaisin nimenomaan virolaisten näkökulmia niin kuin kuulla näistä. Esimerkiksi? Ihan se koko, niin kuin, että miten voiko niin kuin maahanmuuttaja tulla tänne kertomaan, että mitkä on niin kuin vahvoja puolia tässä maassa ja mitkä ei, että suututtaako se? No tässä on ollut kuitenkin maahanmuuttajia, jotka ovat kertoneet sen auliisti. Olet yksi niistä, jotka on allekirjoittanut jopa julkisen kirjeen Sami Lotilan toimintaa vastaan, niin kuinka paljon sä koet, että sä kirjailijana kuitenkin olet vastuussa siitä niin kuin aidosta maankuvasta, kun sä kirjoitat tietystä valtiosta tai tässä tapauksessa sukulaiskansasta, joka asuu niin kuin paljon pienemmässä maassa, on tavallaan altavastaajana maailmassa? No, jos ajattelee journalistisesti tai sitten tämmöisen vapaammankin esseistiikan kautta, niin siinä on tietenkin se niin kuin oma persoona on siinä yleensä se kertoja. Tai sitten niin kuin journalistisesti ei välttämättä edes ole sitä persoonaa, mutta mun tapauksessa aika usein on niin kuin kolumnien tai tämmöisten niin kuin näkökulma-artikkeleiden kautta. Niin, eli voisi kuvitella, että ei ole vastuussa kenellekään. Niin, tai se, mä oon tavallaan niin kuin kiinni siinä persoonassa, joka se kertoo, eli se persoona on tavallaan vastuussa. Että jos mä alan sen persoonan kautta kertomaan valheita, niin se ei ole enää uskottava se hahmo. Tai siis minä. Että näin ehkä on toimittaja Lotilan tapauksessa käynyt. Et sitten jos mä kirjoitan romaanin siitä, että niin kun mä oon kirjoittanut yhden historiallisen romaanin, joka sijoittuu uuden ajan alun Viroon ja Liivinmaalle, niin se on tietenkin sitten sen kertojan, sen fiktiivisen kertojan, joka siinä kirjassa on, niin sen asia, että miten uskottava se on. Että siinä kohtaa mä en kirjoittajana voi olla siitä vastuussa, mitä tämä kertoja kertoo. No sulla on nyt kohta 8 vuoden ajalta kokemusta Virossa asumisesta. Mitkä on ne virolaiset vahvuudet, jotka tekisi Virosta maailmanvallan, ainakin sun esseistikään perusteella? No, tämä tietenkin voi olla asia, joka helposti suututtaa ihmisiä, mutta mä oon erittäin niin kuin luottavainen tähän nuoreen polveen, tämmöisiin niin kuin itseäni nuorempiin virolaisiin, jotka tuntuvat niin kuin hämmästyttävän avoimilta suhteessa sitten keskimääräisesti heidän omiin vanhempiinsa, jotka tietenkin ovat sitten eläneet neuvostoaikana ja oppineet erilaisia niin kuin lähtökohtia maailmaan. Ja sieltä mun mielestä, kun tämmöinen niin kuin virolainen tarmokkuus, joka on mun mielestä aika selvä asia, niin kuin olemassa oleva asia, niin yhdistyy tämmöiseen niin kuin visionäärisempään ja liberaalimpaan ajatteluun, niin se saattaa tuottaa hyvinkin kiinnostavia lopputuloksia. Mutta niin kuin mä oon aiemminkin sanonut joskus, niin musta on hauska se, että usein virolaiset on suurin piirtein sitä, mitä suomalaiset ajattelee itsestään, että
että suomalaiset soimaa aika usein itseään siitä, että me ollaan niin kuin, introvertteja ja me ei oikein niin kuin olla kauhean jutukkaita. Mä väittäisin, että virolaiset, kuten itse asiassa väität kirjassakin, että virolaiset ovat jopa introvertempia ja ehkä vähäpuheisempia, ainakin niin kuin vieraita ihmisiä kohtaan kuin suomalaiset. Joo, näin juuri. Että tämä on yksi näistä asioista, mitkä on niin kuin myyttejä, jota suomalaiset usein niin kuin ajattelee itsestään, mutta ne sopiikin paremmin virolaisiin. Yksi on myös tämä ahkeruus. Mun mielestä se on niin kuin, suomalaiset on yleisesti sitä mieltä, että suomalaiset on erittäin ahkeria tyyppejä. Mutta mun mielestä se näkyy niin kuin päivittäin lähes, että Virossa se korostuu se semmoisen niin kuin työnteon eetos ja protestanttinen, no myyttinen protestanttinen työmoraali. Ahkeruudesta joutuu kuitenkin maksamaan. Että olen tavannut virolaisia, jotka käytännössä on loppuun palaamisen partaalla, mutta siitä huolimatta ylpeänä esittelee sitä omaa ahkeruutta ja kovaa työmoraalia. Eikö tämä suomalainen tai pohjoismainen malli, jossa ihmisillä on kuitenkin lepoaikaa ja säädetyt kahvitauot ja niin edelleen, ole kuitenkin parempi siinä niin kuin just henkisen jaksamisen saralla? Niin, mä en tiedä, onko näistä kumpikaan välttämättä se ideaalimalli. Että mä näkisin, että semmoinen huomattavasti vapaampi itseohjautuvaisuus olisi niin kuin parasta. Että, kysehän siitä, että mikä on tehokkainta. Kyse ei ole siitä, että paljonko raadetaan, vaan se, että mitkä on tulokset. Ja jos ajatellaan, no Mikael Raud kirjoitti, oliko sen kirjan nimi nyt Eestlase käsiraamat tai jotain sellaista, niin siinä hän kirjoitti siitä, että miten virolainen, no yleensä mies, joka tulee töistä, niin alkaa rakentaa heti terassia tai korjaamaan jotain pihalla leikkimökkiä tai jotain. Mä en näe sitä välttämättä niin kuin huonona, vaan se saattaa olla nimenomaan sitä lepoa, se niin kuin rentoutuminen jonkun tämmöisen pikkupuuhastelun parissa. Ja tällaisessa voisi olla ehkä avain siihen ajatukseen, että tavallaan kuormittaako itseään liikaa, että mun mielestä siis työpäivät voisi olla ihan reippaasti lyhyempiä ja niihin voisi sitoa välillä erilaisia niin kuin liukuvilla ajoilla erilaisia niin kuin välilepoja tai mitä ikinä haluaa tehdä. Jotkut niistä saattaa olla myös niin kuin tavallaan NS-työntekoa, mutta ehkä kevyempää sellaista. Et mä en niin kuin usko siihen, että johonkin aikaa täytyy olla kahvitauko. Sehän on niin kuin äärettömän suomalaista ja niin kuin uskomattoman 80-lukulaista. Mites sitten nämä virolaiset heikkoudet? Et jos vahvuuksista puhutaan, niin jossain vaiheessa on kuitenkin myöskin heikkouksia. No sisäänpäin kääntyvyys, välillä se epäsosiaalisuus saattaa olla vähän niin kuin hankalaa. Ja tavallaan niin kuin ulkopuolelta tullut usein ajattelee sitä sosiaalisuuden niin kuin vierastamista epäkohteliaisuutena. Töykeytenä jopa. Töykeys on ihan hyvä sana. Että mun mielestä hyvä esimerkki oli siitä, että näin kerran tuossa Viru-keskuksen edessä Narvan maantietä ylittäessä siinä vaihtui valot vihreiksi ja siinä nopeasti käveli kaksi henkilöä, josta toinen astui sitten edellä kulkevan kantapään päälle. Ja edessä kävelijältä lähti kenkä pois. Kumpikaan ei sanonut mitään. Tämä päälle astuja lähti saman tien toiseen suuntaan niin lujaa kuin pääsi. Tämä, jolta lähti kenkä pois, laittoi nopeasti kengän ja lähti toiseen suuntaan. Ja mikäli näin kävisi suomalaiselle turistille, että hän olisi niin kuin jompikumpi näistä, niin hän olisi todella hämmästynyt tästä tilanteesta, että miten tämä kumpi vaan heistä toimii. Ja ehkä tällaiset saattaa olla niin kuin hankalia. Mä luulen, että Virossa varmasti ihmisille, jotka tekee esimerkiksi ulkomaankauppaa, niin opetetaan hyvinkin tarkkaan, niin kuin, että miten tavallaan niin kuin vaikkapa amerikkalaisten kanssa toimitaan.
mutta mä luulen, että nämä voi olla niin kuin kompastuskiviä näin kansainvälisesti. Mutta mites, kun sä ajattelet suomalaisena esimerkiksi virolaista niin kuin asioiden hoitoa, sä oot kuitenkin asut täällä, oot muuttanut pois Tallinnasta, joutunut hankkimaan asunnon ja toisen, niin miten niin kuin täkäläinen byrokratia, ja sitähän on kehuttu varsinkin sähköisen palvelun takia, että kaikki täällä on helppoa ja mutkatonta. Onko ihan todellakin näin? No se vaihtelee hirveän paljon, mutta kyllä mä niin kuin sanoisin, että voittopuolisesti se on kyllä helpompaa, että ei tarvitse papereita kannella minnekään ja yleensä ne kaikki onnistuu ID-kortin tai Smart ID:n kautta. Mutta mä ymmärrän kyllä, mitä sä alun perin kysyit, että tämä niin kun, rehellisyys, tämmöinen niin kun, ajatus siitä, että nyt ei esitetä mitään, nyt ei olla amerikkalaisia ja ei väläytetä Pepsodenttia. Ei edes suomalaisia eikä lähetä ventovieraalle juttelemaan säästä bussipysäkillä. Niin, no mä oon asunut jossain vaiheessa Satakunnassa 3 vuotta ja se jotenkin muistuttaa mua tästä, että satakuntalaisuus on vähän semmoista jäyhyyttä, mitä mä kuvittelin aina, että on Pohjanmaalla, mutta mun mielestä satakuntalaisuus on vielä enemmän sitä. Että sitten jos me mennään Suomessa taas itäänpäin, niin sehän muuttuu ihan totaalisesti erilaiseksi ja sosiaalisemmaksi. Mutta semmoinen tietynlainen merikarvialainen tai luvialainen varautuneisuus ja semmoinen niin kuin epäluulo. Ja ehkä niin kuin omissa piireissä pysyminen, joku tämmöinen, niin siinä saattaa olla ehkä jotain pientä yhtenäväisyyttä. Olihan Raumalta tietenkin hyvät yhteydet tänne. Niin oli, ja kyllähän murteetkin, tai Rauman murrekin muistuttaa Viroa aika niin, paljon. Niin kyllä, paitsi se on Rauman giel. Murre on koira. Kun sä ajattelet nyt virolaista politiikkaa, seuraatko sitä? Joo, totta kai. Virossa on ollut vuodesta 2019 aika oikeistolainen hallitus ja aika konservatiivinen hallitus, niin tuntuuko tällainen käänne susta sen jälkeen, kun maassa oli kuitenkin yli 10 vuoden ajan aika liberaalit arvot vallassa, niin onko tämä käänne sun mielestä yllättävää vai selittyykö se jotenkin kuitenkin jonkinlaisella menneisyyden traumalla? Joo, no mä oon itse asiassa kirjoittanut jonkun verran tästä asiasta ja yrittänyt näin niin kuin, näissä niin kuin lehtijutuissa niin toki pysytellä noin niin kuin, poliittista kantaa mitenkään esille tai esiintymään niin, että en nosta mitään tämmöisiä poliittisia kysymyksiä tai omaa näkemystäni niistä, mutta tietenkin tällaiset ihan tämmöiset ihmisoikeuksiin tai niin kuin diplomatiaan liittyvät peruskysymykset on tietenkin semmoisia, että ne ei ole edes päivänpoliittisia kysymyksiä, vaan ne on ihan lähtökohtaisesti sellaisia kysymyksiä, jotka niin kuin liittyy meidän kaikkeen elämään ja ne on paljon korkeammalla kuin mikään puoluepoliittinen kysymys. Että siinä mielessä tuntuu, että Viron nykyhallituksessa on aika paljon semmoista, en mä tiedä onko edes näkemystä, vaan semmoista niin kuin toimintaa, joka ei välttämättä ehkä kuulu semmoiseen eurooppalaiseen tapaan toimia. Mutta me ollaan tietenkin nähty sitä nyt melkein joka maassa Euroopassa viime aikoina, mutta se on ikävää, että se näkyy jopa hallitustasolla. Mutta maahanmuuttajana et ole itse tai perheesi kokenut muukalaisvastaisuutta esimerkiksi Virossa? No en varsinaisesti. Ihan joitain pieniä, saattaa olla jotain pieniä insidenttejä, mutta hyvinkin vähän. Liittyykö nämä insidentit suomalaisuuteen nimenomaan vai siihen, että on joku vieras tullut jostain? No esimerkiksi Ratikassa on sanottu, että älä puhu vierasta kieltä. Aha, okay. Ja se oli tietenkin vähän yllättävää, mutta nämä on tietenkin vain yksittäisiä henkilöitä. Ja ei yhtään tiedä, että mikä heidän taustansa on, mutta,
Mutta, ja näin varmasti tapahtuu joka maassa. Mutta tietenkin tämmöinen, että rasismille on niin kuin tietynlainen valtapuolueen hyväksyntä, niin on ongelmallista. Ja että ihmisoikeuksia voidaan pilkata ja ylipäätänsä, että toimitaan niin kuin töykeästi vaikkapa muiden valtioiden johtoa kohtaan, pilkataan avoimesti ja näin edelleen, niin se on vaan niin kuin jotenkin niin alkukantaista, anteeksi vaan, että mun on vaikea ymmärtää sitä. Mutta olet päättänyt pysyä tässä maassa kuitenkin. No ei se nyt voi, voi yksi sisäministeri pilata koko maata, että onneksi hänellä ei sellaista valtaa ole. Mikä sua täällä pidättelee? Sulla ei olisi mitään pakkoa itse asiassa asua Virossa. Niin, mutta en mä tiedä, että kysymys on enemmänkin, että miksei. Että en mä nyt ole nähnyt mitään parempaakaan vaihtoehtoa. Että mulla on täällä oikein mukavaa ja varsinkin tässä nyt sanotaan näin, että kun tulin perheen isäksi, niin sen jälkeen ehkä kaivannut vähän rauhallisempaa elämää, että mä aiemmin matkustin aika paljon ympäri maailmaa jatkuvasti ja se oli semmoista niin kuin seikkailua jatkuvasti ja sitten kun lapsi tuli perheeseen, niin sen jälkeen on oikeastaan kiinnostanut tai on haaveillut siitä, että pääsen asumaan metsän lähellä ja ehkä vähän rannassakin ja nyt se on sitten tänä vuonna vihdoin toteutunut ja tällä hetkellä se, että olisin raportoimassa Syyrian sisällissodasta, niin tuntuu hieman kaukaiselta ja mieluummin kävelen tai pyöräilen tuolla rantoja pitkin pienessä majakkakylässä.